Hyvää aamupäivää kaikille. Minun nimeni on Tommi Kemppainen ja 2007 perustin parin ystäväni kanssa Helsinki Capital Partnersin varainhoitoyhtiön ja olen toiminut siellä siitä lähtien toimitusjohtajana ja multistrategiarahaston HCP Black salkunhoitajana. Tämänpäiväinen aihe on se, mikä itseäni askarruttaa kaikkein eniten, nimittäin 80 vuotta pitkä velkasykli ja miten se on ollut tiensä päähän ja miten tämmöinen hyvin pitkä sykli on aiheuttanut sen, että talous on tilanteessa, joka näyttää olevan tasetaantuma. Tässä ehkä hieman pahaenteisesti ensimmäisenä kuvana on soppajono 1930-luvun Amerikasta. Tämä soppajono oli itse asiassa Al Caponen soppakeittiö. Käyn oikeastaan 3 asiaa tässä läpi. Ensimmäinen on ylipäänsä talousennustaminen, missä määrin semmoista voi tehdä ja ei voi tehdä. Sitten käyn läpi itse ilmiöitä, tasetaantumaa. Ja 3. varmaan lopulta se kaikkein kiinnostavin, miten tämmöisessä historiallisessa tilanteessa voi sijoittaa rahaa. Kohti talousennustamista siis, ja koko esityksen ajan oikeassa yläkulmassa on tuo symboli, Gaussin käyrä. Kun on merkattu keskiosa, voi sanoa, että puhutaan tyypillisistä, usein toistuvista asioista. Ja kun ne reunat on merkattu, puhutaan hyvin harvinaisista, harvoin tapahtuvista asioista, mutta joilla on tapahtuessaan iso merkitys. Mutta talousennustamista ennen niin puhutaan hieman sääennustamisesta. Voi sanoa, että jos ensi viikosta sanoisi, että on tulossa puolipilvistä tai pilvistä, paikoin puuskittaista tuulta, niin tämä olisi semmoinen ennuste, että varmaan kaikki toteisi, että no joo, jotakin tämmöistä varmaan on tuloillaan ja voisi sanoa, että tämän tyylisiä säätiloja meillä usein on. Talouden osalta, jos sanoisi ensi vuoden bruttokansantuotetta jostain maasta, jossa tänä vuonna bruttokansantuote on kasvanut 1%, sanoisi, että no, se kasvaa 1,15%. Tai jos haluaa kuulostaa vielä tarkemmalta, niin miksei 1,13%. Niin tätä tämä sää ja tätä tämä talous suurimman osan ajasta on. Kuitenkin on niin, että sekä sää että talous, kun katsoo sitä järjestelmänä, niin kyse lopulta ei ole satunnaisesta liikehdinnästä, vaan voi sanoa, että molemmat ovat hyvinkin kaoottisia prosesseja. Kaos ei ole sattumanvaraista liikehdintää, vaan se on hyvinkin lukuisten ennalta määrättyjen sääntöjen keskinäistä rikasta vuorovaikutusta. Miksi tämmöinen pohdinta on tärkeää? Se on se, koska tätä kautta me ymmärrämme, että kaoottinen järjestelmä on luonteeltaan sellainen, että kuten säässä suuren osan ajasta säätila on varsin stabiili, vakaa, yllätyksetön. Eli voidaan odottaa sitä puolipilvistä tai pilvistä, paikoin puuskittaista tuulta. Samoin useimmiten voi sanoa vaikka siitä bruttokansantuotteesta, että 1,15% kasvua ja toinen ennustaa 1,13%. Mutta kaoottisen järjestelmän yksi erityinen piirre on nimenomaan se, että aina se ei ole stabiili. Välillä merenpinnan lämpötilat muuttuu poikkeuksellisella tavalla, säämassat liikkuu niin läheltä toisiaan, että tuossa kuvassa oleva perhonen voi aiheuttaa niin kutsutun perhosefektin. Tämmöisessä hyvin herkässä tilassa oleva sää voi tämän perhosefektin myötä perhosen siipien heilahduksen kautta aiheuttaa sen, että loppulla toisella puolella maapalloa on pyörremyrsky. Tätä kun miettii nykyistä taloutta, niin mitä väitän on, että tällä hetkellä taloudessa se merentilan lämpötila ja ne säämassat on semmoisessa asennossa, että tämmöisen perhosefektin mahdollisuus on normaalia merkittävästi korkeampi. Tässä vielä sään kannalta
säätiedotusten osalta voi sanoa, että me osataan jo aika hyvin miettiä asioita, jotka on äärimmäisen epätodennäköisiä. Tässä kuvaajassa on hurrikaani Katriina. Tämän kaltaisia on ollut 150 vuoden aikana oikeastaan vain 5 kertaa. Ja kuitenkin tämmöisiä osataan huomioida, vaikka voi sanoa, että ne on näin äärimmäisen harvinaisia. Talouden puolella sen sijaan, miten se oikeastaan on? Tämä on se velkasykli. Mitä tästä voidaan nähdä on, että 80 vuoden ajan, kun bruttokansantuotetta ei ole saatu kasvamaan, taloutta ei ole saatu kasvamaan, ollaan sen sijaan otettu lisää ja lisää velkaa, ja velaksi kuluttamalla ollaan aikaan saatu bruttokansantuotteen kasvua. Onko tämä huolestuttavaa? Moni ajattelee, että paljon oli velkaa myös vuonna 2008, ja niin vaan pörssit on taas korkeammalla. Mutta mikä tekee tästä aivan historiallisen on se, että ensimmäistä kertaa sitten 30-luvun meillä on historiallisen korkea velan osuus ja samanaikaisesti nollakorko. Ja miksi tämä on huolestuttavaa, niin se on se, että laskemalla korkoa ollaan nimenomaan saatu ihmisiä ja yhtiöitä lisäämään velanottoa. Ja nyt tällä hetkellä tilanne on se, että meillä on suhteessa jälleen enemmän velkaa kuin 2008, mutta korko on valmiiksi 0. Eli ei ole enää siellä mahdollisuutta lisätä meidän velanottohalukkuutta. Tässä, jotta pysytään näissä eläinhahmoissa, tässä on viisaan näköinen kalkkuna. Tämä on Nassim Talebin kirjoituksesta ansiokas kuvaus siitä. Tässä kalkkuna on itse asiassa viimeiset 1000 päivää ennen kuin se joutuu teuraalle ennen kiitospäivää. Joka päivä todennut, että häntä syötetään, seuraava päivä syötetään, päivänä 999 häntä syötetään. Ja hän siitä tekee talousennusteen, että seuraavana päivänä syötetään myös. Ja tätä täytyy siis nyt alleviivata, että suurin osa ajasta on sitä, että voi ennustaa ensi vuodelle 1,15% bruttokansantuotekasvua tai 1,13, mutta välillä tulee niitä epäjatkuvuuskohtia, niin kuin tässä tälle viisaalle kalkkunalle. Jos äskeinen kuvaaja oli velan määrää, ja siitä voi todeta, että kiistatta se on historiallisesti äärimmäisen korkea, korkeampi kuin meidän elinikänä koskaan. Vielä harvinainen myös tilanne, mikä tekee asian vieläkin haastavammaksi, on se, että meidän väestörakenne länsimaissa ikääntyy nopeaa vauhtia. Mitä tämä tekee velkaan liittyen? Se tekee sen, että sen lisäksi, että meillä on näkyvä valtionvelka, niin meillä on itse asiassa siihen nähden valtionvelan moninkerta piilevää velkaa. Tässä kuvaajassa on vihreällä valtioiden velat suhteessa bruttokansantuotteeseen ja talouden nobelisti Michael Spencein laskemana punaisella piilevä velka. Tarkoittaa kaikessa yksinkertaisuudessaan sitä, että nykyinen palvelutaso ylläpidettynä seuraavat 30 vuotta ja tietäen kuinka paljon työelämästä jää pois ihmisiä maksajapuolelta, paljonko kumulatiivisesti meiltä uupuu rahaa. Suomen osalta Michael Spence on päätynyt summaan 800 miljardia euroa. Eli tämä vielä tähän historialliseen tilanteeseen. Näkyvä velka on jo poikkeuksellisen korkea. Korot on nollassa, ei saada enää kiihotettua ihmisiä lisälainanottoon. Ja tämän näkyvän velan lisäksi on vielä raskaasti piilevää velkaa. Mihin tämä meidät on tuonut? Uskallan väittää, että tämä on tasetaantuma. Tasetaantumasta on ensimmäinen kerran kirjoittanut Irving Fisher 1800-luvun lopussa, 1900-luvun alkupuolella ja meidän aikana japanilais-amerikkalainen ekonomisti Richard Coe. Jotta tämä konseptina jää mieleen, niin tuossa on poikkileikattu luottokortti. Lopulta on kyse tilanteesta, että vaikka rahaa saisi hyvinkin halvalla, velkaa saisi pankista halvalla, niin ihmiset ei halua enää ottaa lisää lainaa.
on jo niin raskaasti velkaa yhtiöillä, yksityisillä, että vaikka rahaa saisi halvalla, niin sitä ei haluta ottaa. Te, ketkä olette syvällisesti sisällä kansantaloustieteissä, niin lopulta tämä aiheuttaa sitä, että rahan kiertonopeus laskee. Ja te taas, ketkä omakohtaisesti olette nähneet Suomen devalvaatio-inflaatiosyklejä, niin teillä taas tämä pistää silmään varmasti sillä, että miten ihmeessä meillä ei ole inflaatiota. Ja se on juuri tätä, että kiertonopeus on niin matala. Velkaa on jo niin paljon, ei haluta enää kuluttaa ja ottaa lisää velkaa. Nämä tilanteet huomioiden, jos nyt pureudutaan katsomaan, miten tämmöisessä maailmassa täytyy sijoittaa rahaa, ja aloitetaan sieltä helpommasta päästä, katsotaan näitä useammin toistuvia tilanteita, niin raakasti ottaen osakkeet pääomaluokkana voi sanoa, että ne ei ole historiallisen halpoja tänään. Ne on itse asiassa tuosta kuvaajasta katsoen, siinä on Amerikan bruttokansantuote vihreällä ja sinisellä heiluu sen ympärillä Amerikan pörssin markkina-arvo. Voi sanoa, että vastaavalla tavalla kuin ennen IT-kuplan puhkeamista tai ennen subprime-kriisin puhkeamista, niin nyt on jälleen historiallisesti korkeat arvostustasot. Tässä täytyy muistuttaa, että ei ole tarkoitus väittää, että ne romahtavat huomenna. On tarkoitus täysin kiihkottomasti todeta, että jos nyt lataa pelkkiä osakkeita salkkuun, niin seuraava 12 vuoden vuotuinen odotettavissa oleva tuotto osakkeista on historiallisesti hyvin matala. Korkosijoitusten osalta korkorahastot, velkakirjasijoitukset, niissä myös on sen kalkkulan tavoin helppo katsoa taaksepäin ja sanoa, että nämä on nousseet ja nousivat eilen ja nousivat vuosi sitten ja 5 sitten. Mutta tässä hän on katsottava eteenpäin ja voi todentaa nyt, että kaikille korkosijoituksille niin suuri arvoa tuova asia on ollut se, että yleinen korkotase on laskenut. Eteenpäin katsoen ei voi enää odottaa vastaavanlaista tilannetta. Meillä on 30 vuotta korko laskenut ja jokainen 1 prosenttiyksikkö, mitä markkinakorko laskee, niin reilu 10 vuoden mittainen velkakirja nousee aina 10% arvossa. Sama menee myös toisinpäin siinä vaiheessa, kun korot lähtee nousuun. Ja siinä myös se, että tiedänkö minä, että ne lähtevät nousuun tänään, en, mutta kun miettii riskiä ja tuottoa seuraavalle 10 vuodelle, niin tämä on valtava vastatuuli, mitä korkosijoittajalla nyt on edessään. Nämä oli vielä ne tyypillisemmät ja helpommat osat tilanteita, mitkä toistuu useammin taloudessa. Nyt vielä sijoittamisen osalta se, että kun huomioidaan tämä tasetaantuma, se, että todella meillä on aivan historiallinen eriskummallinen tilanne, mielletään se, että tämmöisen perhosefektin mahdollisuus on suurempi kuin normaalisti. Voi sanoa, että mikä vaan sattumanvarainen sysäys voi aiheuttaa harvinaisen tapahtumaketjun taloudessa. Miten tässä sitten sijoittaa? Ja tässä vielä tämä kyseinen kalkkuna varoittavana esimerkkinä. Ei riitä katsoa viimeisintä pätkää, nyt täytyy ottaa paljon isompi perspektiivi. Tässä pääomaluokkia helpommasta päästä, niin kiinteistöt on selkeästi yksi pääomaluokka lisää sellaiselle niin kutsutulle perinteiselle salkulle, jossa on osakkeita ja velkakirjoja. Mitä kiinteistössä sitten voi tehdä muuta kuin ostaa jonkun globaalin hajautetun kiinteistörahaston? Siellä voi hyvinkin etsiä samanlaista tilannetta, mitä Suomen kiinteistömarkkinoilla vuonna 1992. Nimenomaan etsiä maita, joissa asuntomarkkina on jo romahtanut ja odottaa ostoksen kanssa sitä, että näkee, että heidän kansantalous lähtee kohti parempaa. Tässä kuvaajassa mustalla on Amerikan asuntojen hinnat ja sinisellä Espanjan asuntojen hinnat. Ja nämä kaksi on minun näkökulmasta klassiset esimerkit, millä tavalla kiinteistöpuolella voi hieman ajoittaa toimintaansa, kun katsoo globaalisti. Nyt mennään hyvin harvinaisen sijoittamisen muotoon Suomessa. Maailmalla tämä on sinänsä hyvin tuttua. Warren Buffett pitää rahansa riihikuivana tällä.
millä tavalla suojata niitä äärimmäisiä tapahtumaketjuja, mitä voi tapahtua taloudessa. Se on suhdanneriippumaton sijoittaminen. Tästä esimerkkinä luonnonmullistusvakuutusvastuu, sen verran uusi teema, että toi voi olla minun uusia suomea toi termi. Mitä tässä aikaan saadaan? Tässä aikaan saadaan sijoitus, josta me tiedetään ennakkoon vuosi eteenpäin meidän tulovirta, brutto. Ja riski, mitä me kannetaan, on täysin riippumaton suhdanteesta. Eli tässä kannetaan riskiä siitä, että jossain on suuren luokan luonnonmullistuksia. Ja kaikki, jotka miettii, että eikös ilmasto lämpene ja muuta, kyllä lämpenee ja nämä hinnoitellaan jo sen mukaan, että näitä tapahtumia on 50% enemmän kuin viimeisen 150 vuoden historian aikana. Ja samoin vielä, jos hinnoittelu on väärä, niin sopimukset on lyhyitä, eli ne on vuoden mittaisia. Mitä tällä aikaan saadaan? Tällä aikaan saadaan se, että kun kukaan meistä ei tiedä, tuleeko jokin romahdus, eikö se tule, niin jos ymmärrämme sen, että tämän historiallisen taloustilanteen takia nyt on poikkeuksellisen iso todennäköisyys, mikä vaan sattumanvarainen sysäys aiheuttaa ketjureaktioita ja syöstä markkinoita erilaisiin tilanteisiin. Silloin, jos meillä on suhdanneriippumaton sijoitus, meillä on jotain, mitä me voidaan tietoisesti myydä pois sen jälkeen, kun seuraavan kerran on jo ollut romahdus. Tässä vielä lyhyesti näkyy vuoden 2000 ja 2007-2008 pörssiromahdukset. Siinä on sulassa sovussa HEX, Nikkei ja SP500. Vihreällä menee luonnonmullistusvakuutusvastuu, missä on myös samana aikajaksona 2 romahdusta. Siellä on hurrikaanit Katarina, Riitta, Vilma vuonna 2005 ja Fukushiman onnettomuus 2010. Eli riskiä on, mutta se, että se on tyystin suhdanneriippumaton, niin se on omiaan huolehtiin hajautuksesta. Samoin hyvin vielä harvinaisesti Suomessa käytettävä strategia, mutta maailmalla tätä on jo 300 miljardilla dollarilla. Suojastrategia, myös semmoinen, että ei välttämättä ole ennestään juurikaan tuttu, mutta mitä tällä aikaan saa, niin sen harvinaisen piirteen, että tyypillisenä vuotena tämä tuottaa plussaa ja on perusteltua odottaa, että se tuottaa erityisen paljon plussaa, jos meillä on pörssiromahdus. Mikä tämä ilmiö sitten on? Se on itse asiassa sitä, että finanssihinnoilla on taipumus kulkea trendeissä. Ja silloin trendeillä tarkoitetaan kaikessa yksinkertaisuudessaan sitä, että ne kulkevat samaan suuntaan pidempiä aikoja kuin ne kulkisi, jos liikehdintä olisi täysin satunnaista. Ketkä on akateemisesta maailmasta, tuntee käsitteen positiivinen autokorrelaatio. Tämä on lopulta sitä, että finanssihintojen tuotoissa on positiivista autokorrelaatiota. Ja mitä tällä voi siis aikaan saada? Tässä kuvaajalla on tutkimus, missä 100 vuodelta on otettu 10 suurinta romahdusta ja katsottu, miten tämmöinen trendiä seuraava strategia pärjää semmoiset aikajaksot. Ja voi todeta, että lähes poikkeuksetta juuri nämä kriisiajat, melkein määritelmän mukaisesti meillä on silloin finanssihintoja, mitkä menee pitkiä aikoja samaan suuntaan trendinomaisesti. Ja todella nämähän käy kauppaa tyypillisesti 100-150 likvidin instrumentin kautta, eli kyse ei ole vain osakkeiden suunnasta, vaan siinä menee raaka-aineet ja valuutat ja korot kaikki. Vielä viimeisenä, millä tavalla voi suojautua hyvin isoja riskejä vastaan. Voi sanoa, että tämä tail hedge, niin tämä on tapa, jota ei voi ajatella aina käyttävänsä. Ehkä jos 100 vuotta sijoittaa, niin niistä 5. Miksi tätä ei voi harjoittaa usein on se, että tämä on se tapa, mikä maksaa. Eli tässä ostetaan pois riskiä. Eli tuo pieni lohko tuolla ylhäällä, 0,5%, niin tällä hetkellä, jos hieman alle 1% vuodessa käyttää omasta sijoitusomaisuudestaan siihen, että ostaa pois äärimmäistä riskiä, niin sillä saa ton Gaussin käyrän kuvaamia äärimmäisiä tilanteita pois. Tämän tekniikan huono puoli on siis se, että
tällaisen suojan ylläpitäminen maksaa. Eli vuoden tuotoista voi todeta, että 1 prosenttiyksikkö palaa pois näihin. Vielä koostaen, miksi ihmeessä tämmöinen kaikki vaivan näkö? Mä ymmärrän hyvin, että tuntuu epäintuitiiviselta ajatella, että pitää turvallisesti sijoittaa rahaa, ja sitten puhutaan luonnonmullistuksista, tai pitää turvallisesti sijoittaa rahaa, ja puhutaan jostain trendien seuraamisesta. Olisi tietenkin paljon helpompaa ja hauskempaa ajatella, että ostetaan vaan lisää osakkeita ja korkoja, ja ei vaivautua miettimään näitä ehkä vieraalta tuntuvia teemoja. Mutta uskallan väittää, että näitä on syytä ajatella, koska tämä taloustilanne on niin poikkeuksellinen. Ja siitä esimerkkinä väestörakenteen osalta Japani. Japani on tosiaan ikääntynyt paljon aikaisemmin kuin me muut länsimaat. Itse asiassa viime vuonna siellä myytiin enemmän vaippoja aikuisille kuin lapsille. Ja mites Japanissa on mennyt? Siellä on itse asiassa pörssit vielä tänään alempana kuin mitä ne oli 27 vuotta sitten. Ja tämä on juuri sitä, että jos tuossa ton viisaan näköisen kalkkunan tunnelmia muistelee, se ei mieti sitä 27 vuoden takasta, se miettii ihan viimeisiä hetkiä. Tässä harvinaisessa markkinatilanteessa täytyy ottaa isompi perspektiivi. Ei ole mahdotonta, että nähdään Japanin kaltaisia tilanteita myös meissä muissa maissa, missä samalla tavalla väestö kroonisesti vanhenee. Samoin tuossa viimeisenä eläimenä on myrkkyhämähäkki. Mihin se liittyy? Se liittyy itse asiassa siihen, että tämä velkaantuneisuus ja samanaikainen nollakorko, nämä oli viimeksi 30-luvulla. Ja silloin tosiaan Amerikassa pörssit tuli alas 89%. Ja sitäkin on syytä hetki miettiä, en missään nimessä väitä, että niin käy juuri nyt, mutta tuo poikkileikattu luottokortti, se tasetaantuma, niin mitä sanon on, että tuommoisen perhosen mahdollisuus ja sen mahdollinen aiheuttama ketjureaktio, se on jotain, mitä on syytä huolehtia, että sen on huomioinut. Ja tosiaan 30-luvun aikalainen, joka kertoi minkälaista silloin oli pörssi ja sijoittaminen, hän sanoi, että se oli kun olisi tullut myrkkyhämähäkin pistos, kouristuksia, mitä seurasi kuolema. Tässä lyhyesti, kiitos.